Me pelataan tällä hetkellä tämmöistä linnaa, joka on tullut uuteen maailmaan. Ja, kukas tämmöistä vauvan kantolaukkua? Sitten me tehdään tässä paljon juttuja. Täällä on paljon viljaa kasvanut ja muuta. Tämmöistä linnaa, katsokaa. Älä nyt kun mä... Ja sitten tuossa on tuommoinen... pitää mennä tästä pois. Mitä? Mennään sitten tonne linnaan. Tässä oli joskus semmoista lankaa tässä. Älä Sirppuri häiritse, kun pojat tekee. Ja sitten me tehdään tämmöinen... Tuolla on musiikkilevy. Täällä on viljaa. Minä olen pieni poika, joka on pieni. Minä tahdon pienen pojan. Miten tästä saa pienen pojan? Minä puhun. Mä tohon puhun. Mutta kun mun piti puhua. Kissat. Mä olen kissa. Jos mä kuolen tässä, mä aloitan uudestaan. Tästä on mulle viljaa, että mä voin tehdä leipää. Mä menen hakemaan vaikka täältä lisää viljaa. Anteeksi lehmät. Anteeksi lehmät. Moikka sitten. Moikka Anni. Minne te menette? Me mennään hakemaan puita. Äiti ja isi tulee kohta. Joo. Nyt me voitais tehdä pienen jakson verran. Episode 1 alkaa nytten ja nyt me ollaan saatu paljon viljaa, niin kuin huomaattekin. Enää yksi on, jonka mä otan täältä. Apua, täällä pieni poikanen. Minä pieni poikanen, hoikanen. Luuta täällä tarvitaan soikanen. Tässä tää vilja. Täällä vielä pienet poikaset. Otetaan pienet. Joo. Eikö näitä ei tiedä, missä vielä se timanttivilkka on? Täällä ei meillä leipää. Tuolla on erilaisia laseja. Kysytään kyläläiseltä. Mitä tuolla on? Oh! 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 Yes! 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 Älä minä. Mä tohon. Mieti, jos tää tulee YouTubeen ja tässä puhuu kaksi, niin mieti. Noin. Tossa hieno ovi vaan.
Ja